Tervetuloa tehdasvierailulle Lehtosen konepajalle. Olemme laatineet turvallisuusohjeet koko konepaja-alueelle vieraille ja henkilökunnalle. Tehdasalueella on käytettävä yhteyshenkilön osoittamia henkilösuojaimia kuten turvakengät, kuulosuojaimet, huomioliivit ja suojalasit. Noudata esitettyjä turvallisuusohjeita ja kieltomerkkejä. Tupakointi on kielletty koko tehdasalueella. Vältä puhelimen käyttöä liikkuessasi tuotantotiloissa, tarvittaessa pysähdy puhelun ajaksi turvalliseen paikkaan. Muista, että valokuvaus ja videointi ilman lupaa on kielletty. Turvallisuutesi tähden muista pysyä pääväylällä, varoen liikkuvia koneita. Lattia saattaa olla liukas, joten kiinnitä siihen erityistä huomiota. Tuotteisiin tai tuotantokoneisiin ei saa koskea. Vältä katsomasta hitsaustyötä. Huomioi nostettavat taakat ja muut vaaratilanteet. Huomioi isäntäsi osoittamat poistumistiet ja kokoontumispaikat. Älä liiku alueella yksin, noudata ohjeita ja varoitusmerkkejä. Jos huomaat vaaratilanteita tai teet muita turvallisuushavaintoja vierailusi aikana, ilmoita niistä välittömästi yhteyshenkilöllesi. Vierailun jälkeen palauta suojavarusteet niille varattuun paikkaan. Kiitos kun olet vieraanamme Lehtosen konepajalla. Toivotamme antoisaa ja turvallista vierailua.